tässä Bintang Kuala Lumpurin aika lähellä keskustaa ja tässä on kaikkea näitä ostoskeskuksia ja koko tää Kuala Lumpurin yöelämä keskittyy tälle alueelle. Tästä mun majapaikka on matkaa tuollainen monoraililla ja metrolla niin tuollainen vähän reilu puoli tuntia, että on aika kaukana. Ei kannata ehkä lähteä kävelemään liikenteeseen. Otetaan pikkusen kuvaa tästä keskustan. Liikennehän täällä on aika kova. Näkyy joku torni, mutta en tiedä nimeä mikä lienee. Vitun vaikea täällä on päästä ainakin kadun yli jos ei muuta. Tää on yksi tällainen kadun kulma vaan. Siellä on joku iso ostoskeskus. Tuolla menee se monoraili millä mä tulin. Se menee sinne pääasemalle, mistä lähtee taas ne metrot. Nyt alkoi sopivasti sataa vähän vettäkin, niin tää on tapana. Lähtöis kävelee nyt vähän vaikka tänne toiseen suuntaan. Vaihtoehtoahan on tasan 4, että kokeillaan tätä näin. Mitään oikein nostettavaa ei ole, mutta kunhan nyt kattelee. Nälkä on jo, tänään ei ole vielä tullut mitään syötyä. Että lähinnä lukku. Siinä on joku rahanvaihtopiste ja kaikkea tällaista. Siellä näyttää olevan joku ostoskeskus, joku plaza. Mikähän tää on? Jatketaan näitä kuvauksia kohta.